Tervetuloa. Mun nimi on Niko Laamonen ja tässä on Mikko Alasaarella. Päätin tehdä tällainen nopea video aiheesta. Verottaja julkaisi tällaisen uuden ohjeen 29.5. ja siihen liittyen päätettiin tehdä yhdessä tämmöinen video, koska koemme, että on äärimmäisen tärkeä asia keskustella tästä. Ja itse tosiaan edustan muun muassa Suomen kryptovaluuttayhdistys Konsensus ry:tä, on puheenjohtaja siinä, ja Mikko tässä on Inbotin toimitusjohtaja. Joo, on käymässä Saksasta täällä Suomessa lomalla ja päätettiin Nikon kanssa tehdä tästä tärkeästä aiheesta tämmöinen keskustelu, koska tätä asiaa täytyy, me nähdään tätä niin tärkeänä, että tästä asiasta täytyy luoda niin kuin, tätä awarenessia ja näkyvyyttä ja viedä eteenpäin niin kuin sitä sanomaa, että Suomi ei voi ohittaa näin merkittävää teknologista murrosta kuin mitä lohkoketjut edustaa. Juuri näin. Voisitko sä nyt tähän alkuun niin esitellä, että mikä tämä oli tämä juttu, mitä tuli tässä 29.5. Joo, ilman muuta. Eli ei sillä, että aikaisemmin verotus olisi ollut äärimmäisen selkeätä tai reilua. Sanotaan näin, että säädöt on ehkä ollut selkeitä, mutta sitten se, että esimerkiksi vähennyksiä ei ole pystytty tekemään sijoitusvoitoista, niin on ollut hiukan epäreilua. Ja nyt sitten se, mitä moni pelkäsi henkilökohtaisesti osasin odottaa, että lähdetään tähän jenkkimalliin, että ruvetaan verottaan, sitten panee verolle myöskin esimerkiksi kryptovaluutasta toiseen kryptovaluuttaan vaihdossa, niin arvon nousun tavallaan realisoitu. Eihän jenkit niin kuin oikeasti, niin kuin, nehän antaa tehdä kuitenkin vähennykset tappioista. Että siellä niin kuin se, että joo, tavallaan krypto verotetaan, mutta jos teet tappioita, sä voit silti vähentää ne voitoista. Joo, kyllä tämä on ihan hyvä pointti, että Suomessa on käsittääkseni tällä hetkellä varmaan ehkä, jos ei rankin, niin ainakin yksi rankimista rankimmasta päästä oleva. Eli yhteenvetona, jos tähän nyt vetäisi, niin siis Suomen verottaja päätti, että niin kryptovaluuttojen niin omistajia ja niillä niin kauppaa käyviä ihmisiä rankaistaan verotuksellisesti siten, että niin ensiksi kaikki transaktiot verotetaan. Kaikista transaktioista tulee voittoa, tulee verot. Jos teet tappiota, niin sä et saa vähentää niitä verotuksessa. Eli voisiko tässä esimerkiksi käydä näin, että niin jos joku nyt tekisi vaikka day-tradeausta ja tekisi vaikka sanotaan 1000 transaktiota jollakin automaattisella algoritmisella tradeauksella, jossa puolet tekee tappiota ja puolet tekee voittoa, niin se joutuu maksamaan kaikista voitoista niin kuin tavallaan verot ja sitten kaikista tappioista ei saa vähennyksiä. Lopputuloksena maksaa niin kuin koko pääomansa verona pois eikä jää mitään lapaseen. Tässä käy just näin ja tämä sama ongelma tulee siinä vaiheessa, että jos on esimerkiksi margin treidannut tai vivulla ja sitten ollaan kun alaspäin mennessä, niin se on semmoinen normaali strategia silloin, kun markkinat on punaisella ja niin sanotut karhumarkkinat mennään alaspäin. Normaali strategia, pelataan vivulla ja shortataan. Niin tämä käytännössä poistaa sen mahdollisuuden, että se millään tavalla pystyisit hyötyyn alaspäin menevästä markkinoista. Sulla jää pelkkä riski ilman sitä mahdollisuutta. Eli käytännössä, jos niin vedetään jo yhtäpäiväksi, niin kuka tahansa itseään kunnioittavaa, niin kuin tällainen treidaaja, joka tekee treidausta, niin ei voi sitä enää tehdä Suomessa, koska tämä on verotuksella tehty käytännössä mahdottomaksi niin kuin yhtälöksi. Kyllä, mä menisin niin pitkään, että sanoisin, että veroviranomainen on tässä niin kuin luomassa pelin, jossa pelaajien kannattaa joko rikkoa lakia tai muuttaa maasta. Tai sitten pitää perustaa yritys, jonka kautta sitten hoitaa sitä treidausta. Mä kirjoitin tästä tämmöisen suositun sosiaalimediapostauksen tästä aiheesta, jossa mä niin kuin listasin useita tällaisia asioita, mihin tämä johtaa käytännössä. Eli mä katson tätä saksalaisesta näkövinkkelistä. Asun Berliinissä ja olin tosi ilahtunut, kun helmikuussa Saksan veroviraminen ja valtio teki pelisäännöt selväksi kryptojen osalta. Ja jossa todettiin, että kryptovaluutat ovat valuuttaa, niin siinä missä eurotkin, niiden käyttämisestä ei veroteta, eli jos sä ostat kahvikupin bitcoinilla, niin siitä ei tule erillistä verotapahtumaa. Suomessa tulee. Eli tänä päivänä niin kuin jokainen pienikin transaktio on niin kuin verotapahtuma. Toiseksi verottaja päätti, että jos sä niin kuin sijoitat kryptoihin niin kuin pitkällä tähtäimellä, eli pistät niin kuin pitkän tähtäimen investointi niin kuin kryptovaluuttaan, niin jos pidät sitä kryptovaluuttaa yli vuoden, niin siitä ei tule erillistä verotusta. Eli tavallaan tämmöinen niin kuin myös sijoittaminen tehtiin verovapaaksi. Tämä on johtanut muun muassa siihen, että kaikkien isojen kryptovaluuttayritysten, jotka tekee niin kuin tällaisia niin kuin projekteja ja foundationeita, jotka pyörittää erilaisia valuuttaja, niin on pistänyt kehitysyksiköt Berliiniin sen takia, että se on niin kuin erittäin edullinen paikka heille rakentaa tämmöistä osaamispoolia. Eli Saksa nyt niin kuin tavallaan niin kuin imuroi kaikki parhaat aivot tällä alalla nyt niin kuin tällä aktiivisesti sisään. Tämä johti siihen, että Ranska päätti
tehdä täydellisen takinkäännöksen hyvin nopealla aikajänteellä helmikuusta maaliskuun, koska oli helmikuussa vielä aika negatiivinen kryptoja kohta. Mm. Huomasi tässä, oho, Saksa rupesi tekemään aivoimurointi, lähdetään messiin, ja ne muutti omat kryptolainsäädäntössä myös huomattavasti kryptoystävällisemmiksi, jossa niin kuin verotus muuttui kevyemmäksi ja huomattavasti niin kuin, enemmän pro niin kuin tätä liiketoimintaa ja teknologiaa vastaavaksi. Ja nyt samaan aikaan sitten, kun mä katson, ja Virossa nyt ollaan tietysti menty Saksan linjoilla koko ajan, ja Sveitsi ja Malta ja monta muuta paikkaa Euroopassa on jo mennyt tällä tien. Niin, Italia aika, muun muassa. Niin, tuntui, Tanska ja muun muassa Pohjoismaista on myös menossa nyt tähän samaan suuntaan, että ne on katsonut rajasta etelä, että Saksassa tehdään fiksuja juttuja. Miten on mahdollista, että Suomi on niin kuin päättänyt tehdä näin käsittämättömän niin kuin päähän ampumiseen niin kuin tämän osalta? Todetaan, että emme osallistu tähän teknologiaan, pysymme siitä ulkona, varmistamme, että kaikki osaajat siirtyvät täältä pois ja varmistamme, että kukaan ei tee täällä edes mitään kryptoilla, koska niin kuin kryptoilla ostaminen ja myyminen on käytännössä niin kuin taloudellisesti äärimmäisen kannattamatonta tällä hetkellä. Kyllä, ja mun mielestä se on niin kuin ehkä kaikkein ärsyttävin ja raivostuttavin piirre tässä asiassa on, että veroviranomainen on täysin ignorantti, täysin piittaamaton tämän asian suhteen, ja kun heitä vähän tenttaa ja heiltä vaatii selitystä, ja mun mielestä on ihan kohtuullista, että alan harrastajat vaatii selvitystä, että mitä varten näin epäreilusti kohdellaan, niin vastineeksi tulee sitten hyvin tämmöistä ylimalkaista ja ylimielistä jargonia ja sitä, että nehän on ihan selkeät ne ohjeet. Kun ongelma ei ole siinä, että ohjeet ei ole selkeät, ohjeet on hyvinkin selkeät, ne on vaan tehty ihan täysin väärin. Niin, ja siis se, miten mä näen tässä tämmöisen niin teknologian edelläkävijänä, mä oon ollut monessa teknologiarintamassa mukana, muun muassa tekoälyssä ollut tämmöisenä niin edelläkävijänä oman startupin kautta. Niin kun katson, että mitä tapahtuu tätä kärjessä ja muuta, niin se, miten mun perspektiivistä tämä Suomen päätös näyttää, niin on sanottu, että on katsonut taaksepäin, että okei, täällä on nyt ollut muutamat kaverit, jotka on tehnyt Bitcoinilla vähän massia, niin kuin nimenomaan sijoittamalla. Ja koska se Bitcoin oli se ensimmäinen krypto, niin ei edes olla ymmärretty, että krypto on vähän enemmän kuin pelkkä Bitcoin. Ja sitten se Bitcoinin treidauksen, niin kun ollaan lähdetty tekemään, että okei, tämä Bitcoin treidaaminen on väärin, että sitä ei saa tehdä, okei, tehdään tämmöinen lainsäädäntö. Mutta käytännössä mitä ei olla nähty on se, että melkein kaikki kryptoinnovaatiot, mitä on tehty tässä lohkoketjumarkkinassa, on tehty viimeisen 2 vuoden sisällä. Eli tavallaan niin kun Ethereum 2015 niin kun tuli tavallaan markkinoille, niin sen jälkeen 2016 eteenpäin on niin kun tapahtunut näitä niin sanottuja ICOja, eli Initial Coin Offeringe. Mm. Ja tavallaan niin kun nämä kaikki uudet projektit, missä niin kun tuodaan uusia teknologioita, uusia lohkoketjuja erilaisiin tarkoituksiin, niin kuin esimerkiksi IoT-laiteiden keskinäisen kommunikaation tai vaikka sähköverkkojen optimointiin tai niin muihin vastaaviin käyttöihin. Ne on kaikki tullut niin kuin hyvin, hyvin lyhyen ajan sisällä. Ja näiden innovaatiot ei ole vielä päässyt tavallaan niin kuin niiden se niin sanottu utility case, eli se niin kuin käyttötarkoitus ei ole päässyt vielä realisoitumaan, koska ne on kaikki kehitysvaiheessa nämä hankkeet. Niin nyt ollaan katsottu taaksepäin niin kuin peilistä, että hei, täällä on tämä pääasiassa, täällä kryptoilla on tapahtunut niin kuin tämmöistä spekulatiivista treidausta, mikä on totta tällä hetkellä. Mutta kun se historia on olemassa sen takia tämän näköisenä, että tämä on niin älyttömän nuori markkina niin kuin tämän innovaation mielessä, että ne ei ole nyt päässyt niin kuin realisoitumaan ne varsinaiset käyttötarkoitukset. Mutta kun ne käyttötarkoitukset on juuri nyt tulossa markkinoille. Mm. Me nähdään vaikka kuinka paljon uusia tämmöisiä kesässä, jossa niin kuin tulee niin kuin uusia tarkoituksia ja ne on tulossa käytetään. Eli tämä kehitysprojekti on just tulossa valmiiksi. Nyt tässä kohtaa sitten todetaan, että ennen kuin tästä tulee mitään hyötyä kenellekään, niin tapetaan äkkiä pois, ettei varmasti kenneta mitään tästä. Eikö tämä ole aika kummallista? Joo, tämä on mun mielestä vähän ehkä suomalainenkin mentaliteetti tietyllä tavalla, että pelätään sitä toisten hyötymistä tavallaan omalla kustannuksella, että jollakin tavalla tässä nyt huijataan ja viedään arvoa. Kun sitten keskityttäisiin miettimään siihen, että mitä tämä tuo niin kuin kautta linjan esimerkiksi Suomen verotuksen kannalta, että miten paljon vaikka uusia yrityksiä virtaisi Suomeen kuluttamaan, myöskin tuomaan työpaikkoja, myöskin maksaa palkkoja sitten Suomeen ja näin, että tällä tavalla niin kuin ei ensimmäinenkään alan yritys ei tule hetkeäkään harkitsemaan edes. Mutta jos nyt ajatellaan näin, että yleisesti ennustetaan, että kryptovaluutteen osuus niin kuin tavallaan, niin kuin, tai niin kuin kokonaismarkkinavaluaatio tulee olemaan triljoonissa niin kuin lähivuosien aikana. Hmm. Niin puhutaan tämmöisen triljoonien eurojen niin kuin markkinasta, josta päätettiin pysyä pois. Tämä on, niin kuin, tavallaan verottajan päätös varmistaa, että tämä triljoonien markkina ei tule Suomessa olemaan olemassa, ja sillä ei tehdä mitään. No se on ensinnäkin ensinnäkin äärimmäisen lyhytnäköistä, mutta mä näen, että tällä on myös sivuvaikutuksia muihin teknologia-aloihin. Eli käytännössä nyt esimerkiksi, kun mä katson Saksassa niiden isojen korporaatioiden, esimerkiksi autoalan yritysten, niin kuin Bemarin, Porschen, Volkarin, niin kuin näitä lohkoketjuhankkeita. Siis meidän yhtiön advisor on muun muassa Porschen Blockchain Advisor, joka on niin kuin vienyt Porsche blockchainiin.
Ja sitten samaan aikaan mä oon ollut itse mentorina tämmöisen Innogy-nimisen energiajätin Innovation Hubissa. Ja siellä on tehty useita lohkoketjuhankkeita, joissa niinku ideana on ollut esimerkiksi se, että voidaan tehdä tämmöistä peer-to-peer energiatreidausta. Mm. Eli sä voit tavallaan ladata vaikka kavereiden sähköautoja kadulla sun omalla aurinkopaneelilla. Sitten siinä tapahtuu tämmöinen automaattinen kryptotransaktio. Joo. Ja tää on niinku ison korporaation ja valtion siunauksella tekemiä tämmöisiä niinku tehostuksia, jotka huomattavasti parantaa ja tehostaa markkinaa. Ja sitten niinku suomalaiset niinku ajattelee, että okei, että ei lähetä tohon. Että pakko tehdä jonkun osuuspankin kanssa tai jonkun kanssa joku diili ja tehdä joku pankkitransaktio, jos joku haluaa tehdä tommosen. Niin miettikää sillä, että jos sulla on niinku tommosia yksityishenkilöitä tekemässä vaikka oikein, niin se menee niin vaikeaksi, että niinku, eihän se tule tapahtua. Mm. Mä oon heittänyt esimerkkinä itse tässä, että mitä jos niinku tehtäisiin tämmöinen yhteistyöhanke Tornion ja Haaparannan välillä, joka on niinku Ruotsi ja Suomi. Ruotsissa on kruunut, Suomessa on eurot. Ruotsissa on omat pankit, Suomessa on omat pankit. Ja sitten ajatellaan, että niinku, se on kuitenkin yksi kaupunki, niinku tavallaan yksi sama alue. Niin mitä jos siellä nyt vaikka sähköauto ajaa Tornion puolelta Haaparantaa, pistää sen parkkiin ja pistää siihen tuota jonkun paikallisen aurinkopaneelista kiinni tuota niin kuin sähköauton latauksen sillä aikaa, kun on kaupassa. Niin tämähän olisi niin kuin ideaalinen keissi kryptoon. Sun ei tarvitse miettiä niin kuin kruunua Euroopan konversiota, sun ei tarvitse miettiä tuota pankkiyhteyksiä. Mm. Sama pelkästään, niin kuin, kun sä plugat sen kiinni, niin teknologisesti älysopimukset keskenään sanoo, että nyt lähti transaktio, pum, sieltä tuli sähkö. Jos saat sen minuutin päästä pois, niin se on vaan semmoinen niin kuin sentin kokoinen transaktio. Eikö sillä ole mitään väliä, koska niinku, eihän tuollaisella lohkoketjulla siinä mitään kuluja eikä välikäsiä? Joo, se on niin tehokas. Ja niin. Jos tullaan siihen kanssa, kun puhutaan, että lohkoketju ei ole mukaan tehokas teknologia, se nimenomaan on tehokas teknologia ja energiatehokas, koska sinun ei tarvitse tehdä mitään. Se voi tehdä niinku mikrotransaktio. Ja esimerkiksi yksi hyvä esimerkki niinku mikrotransaktioiden käytöstä voisi olla tietullit. Jos puhutaan niinku verotuksista ylipäätänsä ja niinku julkisista palveluista, ja no tiet ja infra ylipäätänsä on semmoinen tosi tärkeä, mikä pitäisi rahoittaa jollakin tavalla. Niin tulevaisuudessa mahdollista mikrotransaktioilla ja tällaisilla älysopimuksilla ja tavallaan yhteisillä puuleilla niin periaatteessa rahoittaa tällaisia palveluita. Myös niin kuin tietullien ominaisuudessa. Vähän sama juttu kuin tuo sähköauton lataaminen, niin automaattisesti pystyisi hoitamaan sen. Niin, ja jos nyt ajatellaan tämä lohkoketjupuolta, niin tässä taas päästään siihen, että joku voi sanoa, että hei, no me voit sä käyttää euroja sieltä, pistä pankkitili kiinni, mutta esimerkiksi otetaan vaikka näin, että tuolta tulee vaikka Venäjältä autoja tänne ja ajaa Suomen tietulien läpi, niin haluatko sä niitä ruplia? Niin kuin, että siis pointti on se, että lohkoketjut saattaa olla monissa tapauksissa niin kuin huomattavan käteviä tuollaisiin tarkoitukseen. Joo, mutta se, mä näkisin, että se ongelma on se, että näitä asioita ei mietitä laisinkaan, vaan mietitään, niin kuin se, että ehkä jos niitä mietitään, niin siinä on ehkä se työryhmä, josta katsoo jotain just mainstream-mediaa, niin. Todennäköisesti joka pääasiassa puhuu huumerahasta ja niin kuin laittomuksesta ja näin. Ja tietysti mä ymmärrän sen tosi hyvin, että perinteisellä pankkijärjestelmällä on hiukan ehkä oma lehmä ojassa, että tämä saattaa hiukan disruptoida heidän bisnestään, eikä ihan vähäkään. Se on ihan, mä ymmärrän sen, että se harmittaa, mutta sitten niin kuin ne keinot ja niin kuin se, että pitäisi niin kuin ymmärtää, että tässä on ehkä muutama vuosi, kun voi vielä sätkytellä, mutta se ei kovin kauan tule kestää niin kuin tällä teknologisella teknologian edistyksellä. Niin kuin sanoit, niin useamman triljoonan markkina on tulossa ja tällä hetkellä ollaan missä 200-300 miljardissa. Niin, se on jotain 300 jotain miljardia. Ja välillä se on kyllä parhaimmillaan jopa 700 miljardissa. Että... Niin taisi olla jo tammikuussa niin, parhaimmillaan. Niin. Eli käytännössä niin kuin... No ensimmäinen. Siis Keski-Euroopassa, Saksasta ja Ranskasta on tulossa teollisuusyrityksiltä lukuisia todella niin kuin, tällaisia jopa disruptiivisen tasoisia lohkoketjuhankkeita. Ja siellä on paljon jo kehitteillä. Ne ehkä tuu realisoitumaan tänä vuonna, ehkä välttämättä vielä ensi vuonna, mutta sanotaan, että 2020 eteenpäin alkaa näkyä konkreettisesti niin kuin tämmöisiä isoja lohkoketjuhankkeita, joissa niin kuin teollisuusyritykset niin kuin automatisoi omaa toimitusketjuaan ja sen valvontaa, siihen liittyvä kaupankäynti lohkoketjuilla ja siihen liittyvillä kryptorahoilla. Ja syynä on se, että nämä kaikki toimitusketjut niin kuin keskiarpeksi menee vaikka kuimonen maan yli ja vaikka kuimonessa valuutassa ja muuta, niin säästetään niin kuin tavallaan sitä säätöä siinä välissä menemällä kryptojen kautta. Ja nyt Suomi on päättänyt, että meillä on tässä messissä. Että jos haluatte tässä suomalaisten firman kanssa jotakin, niin pistäkää niitä euroja liikkuun, että niin, älkää osallistiko meidän toimitusketjuihin. Koska niin kuin, lähtökohtaisesti, jos suomalainen lähtisi tuollaisen automaattitransaktion lohkoketjun mukaan nykyisellä verotuksella, niin jos siinä tapahtuu tätä, niin kuin mä sanoin, että edestakaisin menevää nousulasku, niin kuin kryptovaluutan arvo muuttuu siinä matkan varrella, ja sitä tulee niin kuin hirveä määrä mikrotransaktioita, sanotaan vaikka sähkösopimuksella ja muilla, hirveä määrä ylös- ja lastulevia transaktioita, niin se on lähes takuvarmaa, että ne kaikki firmat on konkurssissa sen pelkästään sen automaattisen transaktiotoiminnan takia. Joo, näin se on. Näin se vaan on. Ei siinä niin kuin ole pienintäkään järkeä. Ja sitten yksi asia, mikä on myös mainitsemisen arvoinen mielestäni, niin Suomessa kun on yksi, Nokia on tietysti näitä yksi vanhan ajan relikkejä ja toinen rupeaa olemaan sitten Angry Birds ja ylipäätänsä peliteollisuus. Niin peliteollisuus on esimerkiksi semmoinen asia, joka ei pysty Suomessa millään tavalla enää pärjäämään, koska tullaan menemään niin kuin peliraha on käytännössä tulkittavissa tällä hetkellä virtuaalivaluutaksi, johon tätä verotusta sovelletaan. Eli periaatteessa, jos tienaat vaikka jotain
pelivaluuttaa. Tämä ei mun mielestä ollut ongelma sinällään. Eli niin kauan kuin se virtuaaliraha pysyy siinä systeemissä ja se ei ole vaihdettavissa mihinkään muuhun. Niin kuin mutta jos se on vaihdettavissa. Niin, ja nyt tästä me päästäänkin siihen, että tulevaisuudessa nämä virtuaalimaailmat tai pelimaailmat, niin hän tulee linkkautun keskenään. Kyllä, kyllä. Jos sä niin vietät aikaa jossain virtuaalimaailmassa, sun pitää pystyä siirtymään sieltä niiden omien kamojen kanssa toiseen maailmaan, joka johtaa automaattisesti tähän exchangeen niin näiden virtuaalimaailmien välillä. Ja heti kun tämä tapahtuu, niin Suomen verottaja iskee päälle, että jokaisesta mikrotransaktiosta pelissä tulee taas tämä sama lainsäädäntö. Ja mä niinku luulen, että niin siinä vaiheessa, kun nämä tämmöinen niinku, peleistä toiseen tulevat virtuaalimaailmat, joissa sä voit siirtyä niinku erilaisten virtuaalimaailmoiden välillä, tulee tapahtumaan, ja siinä vaiheessa, kun se yleistyy tavallaan globaalisti, niin kaikki pelifirmat siirtyy pois Suomesta. Kyllä, on minkä näköistä mahdollisuutta toimii. Se on ihan salettia, ne on varmasti edelläkävijöitä siinä, että ne tekee sen jo hyvissä ajoin, eikä tuottaa sitä riskejä, että jos ei regulaatio ole selkeätä, reilua, ja jos ei se tapahdu heti, niin varmasti menetetään tosi paljon innovaatioja ja hyviä mahdollisia tulevia verotulojenkin lähteitä. Joo, kyllä tämä on niin kuin aika mielenkiintoinen ratkaisu, ja me kyllä Nikon kanssa varmasti tullaan tässä näkemään jonkun verran vaivaa sen, että tullaan tästä asiasta keskustelemaan, tuodaan niin kuin awarenessia aiheelle, me tuodaan niin kuin keskustelemaan tästä julkisuudessa. Ja niin kuin sanottu, vaikka mä asun Saksassa, niin mä sen verran välitän niin kuin tästä omasta niin kuin kasvumaastani, että en voi hyväksyä sitä, että Suomi, joka pidetään niin kuin hyvän koulutuksen ja älykkäänä maana niin kokonaisuutena niin kansainvälisessä mittakaavassa tekee näin käsittämättömän hölmön päähän ampumisen niin näin tärkeässä teknologiaryhmässä kuin lohkoketjut. Ei, kyllä tässä täytyy tulla muutos, se täytyy tapahtua mahdollisimman nopeasti ennen kuin vahinko pääsee tapahtumaan. Kyllä. Joo, tässä katsotaan, että tietysti ajatellaan Suomen parasta etua, ainakin nyt tällä hetkellä. Että sama juttu itsellä, että kyllä sitä on käynyt mielessä just ulkomaillekin muuttaminen, mutta toistaiseksi vielä täällä ja kiinnostaa kuitenkin maan asioita parantaa. Että vähän sillä lailla harmillista, että ei sitten kuunnella, että meillä kuitenkin on tietämystä paljon, ollaan perehdytty asioihin ja tarjotaan jopa ilmaiseksi omaa konsultointiapuamme tämän suhteen, että jos joku on vaan kiinnostunut sellaista vastaanottaa. Mutta joo, jos näet tämän videon ja oot samaa mieltä meidän kanssa tästä aiheesta, niin oon yhteyksissä, lähde lobbaamaan omia kansanedustajia, lähde lobbaamaan niin omissa läheisissä piirissä, lähde kertoon tätä asiaa, että miten tämä oikeasti toimii. Mä uskon, että suurimmaksi osaksi tässä on kysymys siitä, että lainsäädännöllä minkäännäköistä ymmärrystä, missä tämä lohkoketjumarkkina menee. On katsottu peräpeiliin, ollaan katsottu peräpeilissä mahdollisimman kauas taaksepäin, eikä olla niin kuin ymmärretty siitä, että me ollaan tämmöisessä niin kuin inflektiopisteessä menossa tulevaisuuteen, eikä olla missään menneisyydessä. Ja tämä täytyy ymmärtää, ja kun tämä ymmärrys lisääntyy, niin mä luulen, että todennäköisesti se myös tahtotila siitä, että tehdään fiksumpia päätöksiä, niin nousee. Kyllä. Joo, ja tykäkkää ja jakakaa tätä videoa ehdottomasti. Jos joku haluaa osallistua, tehdä video, omia videoita, muuhun voi ottaa yhteyttä. Löytyy Twitteristä Omnifin nimellä ja Konsensus ry voi katsoa YouTubesta. Me on tehty aika paljon videoita aiheeseen tähänkin liittyen, verotuksenkin liittyen. Ja tullaan tekemään tosiaan, niin kuin Mikko sanoi, niin tullaan tekemään varmasti useita videoita vielä ja talkkeja. Ja tosiaan, jos kiinnostaa osallistua tämmöiseen toimintaan, niin ei muuta kuin meille viestiä vaan. Ja kerrotko vielä, Mikko, mistä sut tavoittaa parhaiten? Joo, eli siis mun kanssa voi, niin kuin, mulla voi laittaa LinkedIn-kutsu. Se on niin kuin mun se pääasiallinen media tällä hetkellä. Siis Mikko Alasaarella LinkedInistä varmasti löytyy. Luulen, että mulla tällä hetkellä varmaan suomalaista eniten LinkedIn lukijoita mun postauksilla. Eli varmasti tuun kirjoittamaan tästä aiheesta paljon ja hartaasti. eli kannattaa seurata siellä. On myös Twitterissä aina välillä aktiivinen. Sähköposti, no tietysti on niin kuin vähän vanha-aikainen, mä en ehkä sitä niin paljon käytä. Telegramissa, jos olette aktiivisia, niin @Alasaarella, eli sukunimi, niin löytyy sieltä. Joo, kiitoksia. Ja pistetään vielä linkit tuohon kuvaukseen, niin löytyy sitä helposti. Miten sun mitkä kanavat sulle toimii? Telegrammi on semmoinen, missä mä oon joka päivä, melkein koko päivä. Et siellä, sieltä löytyy ihan nimellä Niko Laamonen ja N1KOFI on se mun handle. Ja tosiaan Twitteristä Omnifin. Sieltä mä niinku vietän eniten aikaa ja sen lisäksi teen aika paljon YouTube-kontenttia. Et YouTubesta löytyy tosiaan Konsensus ry ja sitten englannin kielellä teen kontenttia Maximal Liberty-nimen alla. Joo, kiitos kaikille. Kiitoksia. Moi.